Kuu. Hopeinen kiekko samettisen pimeyden keskellä. Sen pehmeä valo on ohjannut meitä, sen kierrot ovat merkinneet aikaa, ja sen mysteerit ovat ruokkineet mielikuvitustamme. Kulttuurista ja aikakaudesta riippumatta kuu on kiehtonut meitä, inspiroinut lukemattomia tarinoita, uskomuksia ja perinteitä. Vielä tänäkin päivänä kuu vangitsee meidät kauneudellaan ja arvoituksellisuudellaan. Kuun tarina on kudottu itse olemassaolomme kankaaseen. Ja niin me jatkamme katsomista ylös, kuuntelemista ja oppimista kuun taivaallisesta tanssista. Suomen sydämessä, laajojen metsien ja kimmeltävien järvien syleilyssä, elivät muinaiset suomalais-ugrilaiset. He uskoivat, että kuulla oli valta luonnon yllä, ja se vaikutti kaikkeen vuorovesistä kasvien kasvuun. Näille muinaisille ihmisille kuu ei ollut vain taivaan kappale, se oli viisauden ja opastuksen lähde. Istutus, kalastus, metsästys, kaikki suunniteltiin sopusoinnussa kuun matkan kanssa taivaalla. Suomalais-ugrilaiset näkivät maailman yhteydessä toisiinsa, jossa jokainen elementti vaikutti toisiinsa. Tämä sukupolvelta toiselle siirtynyt muinainen viisaus muistuttaa meitä havainnoinnin voimasta ja luonnon kunnioittamisesta. Suomessa on paljon kauniita nimiä täysikuulle, joista jokainen heijastaa syvää yhteyttä luontoon. Esimerkiksi syyskuun täysikuu merkitsi sadonkorjuun aikaa, kun taas pakkaskuu marraskuussa ennusti talven jäisen otteen saapumista. Variksenkuu maaliskuussa puolestaan viestitti variksien paluusta ja talven pimeyden loppumisesta. Nämä runolliset nimet muistuttavat meitä siitä, että kuu on paljon enemmän kuin vain taivaan kappale. Se on tarinankertoja ja ajanpitäjä. Täysikuu on aina yhdistetty mysteeriin ja ripaukseen pelkoa. Muinaiset tarinat kertovat ihmissusista, niistä kiroukseen langetetuista sieluista, jotka muuttuvat pelottaviksi pedoiksi täysikuun valossa. Suomalaisessa kansanperinteessä ihmissusi oli olento, jota sekä pelättiin että kunnioitettiin. Uskottiin, että tietyillä ihmisillä oli kyky muuttaa muotoaan, usein täysikuun vaikutuksesta. Vaikka tiede saattaa hylätä ihmissusien olemassaolon, näiden myyttien kestävä voima kertoo siitä, kuinka vahvasti täysikuu vaikuttaa mielikuvitukseemme. Se muistuttaa meitä ihmisluonnon kaksijakoisuudesta ja tuntemattoman voimasta, sekä pelottaa että kiehtoa meitä. Aivan kuten kuu vaikuttaa maan vetovoimallaan valtameriin luoden vuorovesiä, sen vaikutus ulottuu myös ihmisiin. Kuun vetovoima on voimakas ja mystinen, ja se on kiehtonut ihmiskuntaa vuosituhansien ajan. Monet uskovat sen vaikuttavan myös sisäiseen maailmaamme, tuoden esiin tunteita ja ajatuksia, joita emme ehkä muuten huomaisi. Sana lunatic, joka on peräisin latinan kielen kuuta tarkoittavasta sanasta luna, heijastaa ikivanhaa uskomusta siitä, että täysikuu voi vaikuttaa ihmisen käyttäytymiseen. Tämä uskomus on säilynyt läpi historian ja on edelleen osa kulttuurista perintöämme. Kansanperinne on täynnä tarinoita voimistuneista tunteista, oudoista tapahtumista ja epätavallisesta käytöksestä täysikuun aikaan. Nämä tarinat kertovat meille, kuinka syvälle juurtunut kuun vaikutus on ihmisten mielissä. Vaikka näitä tarinoita pidetään usein pelkkänä uskomuksena, jotkut ihmiset kertovat tuntevansa olonsa energisemmäksi tai tunteellisemmaksi täysikuun aikana. He saattavat kokea syvempää yhteyttä itseensä ja ympäröivään maailmaan. Kuun kierrot, kuten vuoroveden lasku ja nousu, saattavat todellakin resonoida meissä, vaikuttaen mielialaamme ja energiatasoomme. Tämä yhteys kuuhun on osa luonnollista rytmiämme, joka yhdistää meidät universumin suurempaan kokonaisuuteen. Vaikka muinaiset uskomukset antoivat täysikuulle maagisia voimia, monet kulttuurit ympäri maailmaa ovat pitäneet kuuta merkittävänä symbolina. Moderni tiede pyrkii ymmärtämään sen vaikutusta perusteellisen tutkimuksen avulla, ja tutkijat ovat omistautuneet selvittämään kuun ja ihmisen käyttäytymisen välistä yhteyttä. Tutkijat ovat tehneet lukuisia tutkimuksia selvittääkseen, onko kuun vaiheiden ja ihmisen käyttäytymisen, erityisesti unirytmin, välillä yhteyttä. He analysoivat dataa ja vertailevat tuloksia eri tutkimuksista. Jotkut tutkimukset viittaavat mahdolliseen yhteyteen täysikuun ja hienovaraisten muutosten välillä unirytmissä, kuten unen laadussa ja kestossa. Jotkut ihmiset kokevat hieman lyhyemmän unen kestoa ja levottomampaa unta täysikuun aikana, mikä herättää lisää kysymyksiä. Tulokset ovat kuitenkin usein epäjohdollisia ja epäselviä, mikä tekee johtopäätösten tekemisestä haastavaa.
ja ne jättävät jälkeensä enemmän kysymyksiä kuin vastauksia. Tutkijat jatkavat keskustelua ja analysointia löytääkseen selkeyttä. Tarvitaan lisää tutkimusta tämän kestävän mysteerin valaisemiseksi ja uusien menetelmien kehittämiseksi, ja sen selvittämiseksi, vaikuttaako kuun hohde todella uneemme ja valveilla oloomme. Vastausten etsiminen jatkuu. Riippumatta tieteellisistä todisteista on kiistämätöntä, että ihmiset ovat luonnostaan vetovoimaisia luonnon rytmeihin. Kehomme toimivat sisäisten kellojen mukaan, joihin vaikuttavat päivänvalo, lämpötila ja muut ympäristötekijät. Kuun vaiheet muistuttavat meitä itse elämän syklien luonteesta, kasvun ja taantumisen, valon ja pimeyden, alkujen ja loppujen jaksoista. Aivan kuten kuu kasvaa ja pienenee, myös oma elämämme aaltoilee. Havainnoimalla kuun matkaa taivaalla pääsemme käsiksi syvempään ymmärrykseen paikastamme kosmoksessa. Meitä muistutetaan siitä, että olemme osa jotain paljon suurempaa kuin itse, yhteydessä maailmankaikkeuden rytmeihin. Uskomus, että täysikuu laukaa hulluutta ja kaaosta, on edelleen olemassa. Hätätilapalveluiden henkilöstö ja lainvalvontaviranomaiset raportoivat joskus epätavallisen tai epävakaan käyttäytymisen lisääntymisestä täysikuun aikana. Näitä väitteitä koskevat tutkimukset eivät kuitenkaan ole onnistuneet löytämään tilastollisesti merkittävää korrelaatiota. Näyttää siltä, että käsitys kuuhulluudesta juontaa juurensa todennäköisemmin kansanperinteeseen ja vahvistusharhaan kuin tieteelliseen näyttöön. Vaikka kuulla ei ehkä olekaan voimaa ajaa meitä hulluuteen, tämän uskomuksen pysyvyys korostaa kansanperinteen kestävää voimaa. Se korostaa myös kriittisen ajattelun ja näyttöön perustuvan tiedon merkitystä anekdoottisten kertomusten sijaan. Täysikuulla on erityinen paikka kauhun valtakunnassa. Klassisesta kirjallisuudesta moderniin elokuvaan täysikuu on toiminut kylmäävänä taustana lukemattomille kauhutarinoille. Ihmissudet, vampyyrit ja muut yön olennot kuvataan usein olevan voimakkaimmillaan täysikuun valossa. Ehkä siksi, että kauhu antaa meille mahdollisuuden kohdata syvimmät pelkomme turvallisessa ja kontrolloidussa ympäristössä. Olipa kyseessä sitten hyvän pelon tuoma jännitys tai syvemmät psykologiset teemat, joita he tutkivat, kauhuelokuvat ja tarinat muistuttavat meitä siitä, että täysikuulla on edelleen ainutlaatuinen voima mielikuvitukseemme. Kuun eteerinen kauneus on kiehtonut taiteilijoita, runoilijoita ja muusikoita vuosisatojen ajan. Sen mystinen valo on aina ollut inspiraation lähde, joka on sytyttänyt mielikuvituksen liekkeihin. Sen hopeinen hohde on valaistanut lukemattomia kankaita, inspiroiden mestariteoksia, jotka vangitsevat sen taian ja mysteerin. Taiteilijat ovat pyrkineet ikuistamaan kuun kauneuden ja sen vaikutuksen maisemaan. Vincent van Goghin Tähtikirkkaasta yöstä, joka on yksi tunnetuimmista kuuta kuvaavista teoksista, Claude Debussyn Clair de Luneen, joka on sävellys, joka vangitsee kuun valon ja tunnelman musiikin kautta. Kuu on toiminut muusana, joka on herättänyt luovuutta ja herättänyt laajan kirjon tunteita. Se on ollut inspiraation lähde monille taiteilijoille ja kirjailijoille. Kirjallisuudessa kuu symboloi usein kaipausta, romantiikkaa ja ajankulumista. Se on ollut keskeinen teema monissa runoissa ja romaaneissa. Kuun pysyvä läsnäolo taiteessa muistuttaa meitä sen ajattomasta kyvystä liikuttaa sielujamme. Se on ollut osa ihmiskunnan kulttuuriperintöä kautta aikojen. Olipa kyseessä täysikuun romanttinen hohde tai sirpin kiehtova kauneus, kuun eri vaiheet ovat aina herättäneet ihailua. Tämä taivaankappale inspiroi edelleen kunnioitusta ja ihmetystä, ja sen vaikutus taiteeseen ja kulttuuriin on kiistaton. Kuu, taivaallinen kumppanimme, pitää meidät edelleen otteessaan valoisassa syleilyssään. Sen kierrot merkitsevät aikaa, sen painovoima muokkaa valtameriämme, ja sen kalpea valo inspiroi unelmiamme. Vaikka tiede pyrkii selvittämään sen mysteerejä, kuuhun liittyy edelleen taian ja ihmeen auraa. Muinaisista uskomuksista moderneihin tulkintoihin kuu herättää uteliaisuutemme ja sytyttää mielikuvituksemme. Näemmepä sen sitten taivaallisena ajanpitäjänä, mystisen voiman lähteenä tai yksinkertaisesti henkeä salpaavana näkynä yötaivaalla, kuun tarina on erottamattomasti yhteydessä omaamme. Kun katsomme ylös sen valoisaan kasvoihin, meitä muistutetaan maailmankaikkeuden laajuudesta ja sen sisältämistä mysteereistä. Kiitos, että katsoit videomme.
Muista kommentoida, tilata kanavamme ja antaa peukku ylös. Näin pysyt ajan tasalla uusista julkaisuistamme ja tuet työtämme.